perjantai-iltapäivä. Ollaan työpäivä on päättynyt ja työviikko on päättynyt ja ajetaan pikkusen erilaista reittiä nyt kotiin. Läksin tuosta Tuusniemeltä niin nyt Joensuuhun päin. Mulla on Joensuuhun asiaa. Niin kun kerta nyt pääsin, tai olisi ollut siis isompiin kauppoihin asiaa, sanotaan näin. Kun kerta pääsin nytten ajallaan töistä lähtemään, niin ajalla eli ajoissa perjantaina niin kun pitääkin vartin yli yksi loppuu työaika. Niin ajattelin, että käyn tänään siellä Joensuussa, niin saa sitten viikonloppuun huilata, ei tarvi huomenna erikoreissua. Vaikka nytkin niin kuin ihan hirveästi olisi tehnyt mieli lähteä kerrankin ajoissa kotiin, niin arvelin, että hyvälle se tuntuu huomennakin, ei tarvi lähteä erikseen ajamaan tästä Tuusniemeltä Joensuuhun. On kuitenkin hyvä tie ja lyhyt, kohtuu hyvä matka. Ja sieltä taas koti on sitten lyhyempi, että siksi valikoitui tämä Joensuu isommaksi kaupungiksi. Toinen vaihtoehto olisi ollut Kuopio. Mutta äsken ohitettiin tuossa semmoinen kuin Paakkilan kylä. Ja kohta tullaan tähän Ohtaanniemen sillalle, missä on sillan kuppeessa vasemmalla puolella täyssinän rauhan rajamerkki, minkä äsken tuossa olikin jo nähtävyysopasten merkki. Eipä täällä tämmöstä samanlaista talvista, 3 astetta on pakkasta ja ihan hiljalleen on heittänyt silloin tällöin lunta. Tuosta äsken oikealle olisi päästy tuolle vanhalle Ohtaanniemen sillalle ja se kääntyy jyrkemmin tuonne oikealle, mutta tämä uusi silta oikas, ei tämäkään enää mikään uusi silta ole. Tässä on vasemmalla Rikkavesi ja oikealla Juojärvi. Hyvin kaunista seutua. Kun olisi joku, joka kameraa käyttelisi, niin olisi tuossa ollut kauniit maisemat. Mutta olen minä joskus ainakin tuolta tänne päin. Muistelen ajaneeni ja tehneeni video. En muista, minkä takia ajoin tuolta tänne päin. Ainakin kerran käytin. Käytinkö mä Veronikaa vai kissaa eläinlääkärissä silleen Outokummussa tuosta työpaikalta. Ja sitten palasin vielä työpaikalle ja sitten mentiin tuosta kotiin. Joku tämmönen saattoi olla. En tykkää, tää on aika vilkas tie tällai tähän aikaan päivästä vielä. En tykkää tätä tietä oikein mielellä ajaa. Eikä mun tarvikaan, jos ei tule jotain tämmöstä asiaa. Nytkin perässä roikkuu. Yllätys, yllätys, Audi. Minä ajan jo reipasta mittarin mukaan. Reipasta 85, eli varmasti se on siinä 80 sitten. Jos tutka tulisi, tai olisi, tai äskenkin oli kamera, niin vähän teki mieli jopa himmata, mutta nyt soitti puhelin. Semmoisella kylällä kuin Kuusjärvi. Jos joku on kahtonut sitä Lotta ja Pappa video, niin se Pappa on täältä Kuusjärveltä. Lähtöisin, syntyisin ja kotoisin. Ja tästä ei ole enää pitkä matka. Sitten Outokumpu. Outokumpu on tuossa välissä Joensuun päin ja sitten on, jos oikein muistan, niin Ylämylly. Ja onko siinä muita virallisia kyliä? Käsäämät, semmoset pienemmät. Joo, ystävänpäivän korttia tuli. Ne tuli ihan ajallaan. Siis tiistainahan meille ei jäätä postia, mutta keskiviikkona tuli jo 2 ystävänpäiväkorttia, kiitos jo etukäteen niistä, niin katsotaan vaikka tämän videon lopuksi, niin miten nättiä korttia oli.
tullaan tähän Outokummu. Onko tämä se Ullan risteys? Tuosta jos lähtisin nyt kotiin päin menemään, niin lähtisi oikealle. Paljonkos tällä puolella, Pohjois-Karjalan puolella on polttoaine? Olipas kallista dieselikki. Onko sen pitänyt halventua? Tässä 60 vai 80? 80. Tästä minä menisin sinne eläinlääkärille. Oliko se nyt Kirsipäisenen nimeltään, niin kohta on seuraava isompi risteys, niin siitä kääntyisimme, mutta ei nyt ole asiaa eikä ole eläimiä mukanakaan. Tätä tietä ajettu, kun muistan, että olen selittänyt, että Juojärvi on tuossa aika kohtuu lähellä oikealla koko ajan mennä niin kuin Juojärveen pitkin. Mutta eikö se jo loppunutkin, kun me, johan me tullut, no ei ole ihan vielä tultu Outokummun ohi, mutta eikö se näille korville lopu jo sitten tänne päin se Juojärve haara, niinpä tekee. Niinpähän se kyllä tekeekin, mutta ei siinä mitään, ei se tähän näkyisi vaikka olisikin. Aika vähän tullut tätä väliä periaatteessa ajettua silloin, kun asuin Juankoskelle ja jos oli Joensuun asia, niin mentiin niin kuin Kaaviluikon lähti Maariapaara ja sieltä päin. Nyt se innostui tuo ajama. Tajusko se nyt vasta, että hän ajoi 70. Tässä on se toinen risteys Outokummulla. Sitten tullo vielä se kolmas risteys, mistä mennään Kaaville pääsisi. Tuosta mentäis eläinlääkäri Kirsipäisäselle. Täällä on aakeita ihan niinku poikkeavaa savolaismaisemista, niin ihan tullut Pohjanmaa mieleen. Mutta se on vaan hetken mielijohde, kun se päättyy ihan kohta taas on sitten tavallista savolaista ja pohjoiskarjalaista maisemaa. Tuolta kääntyy se Kaavin risteys. Tässä oli kerran. Poika oli pieni vauva ja oli auton takapenkillä ja tässä meinas tulla takkaa perään, kun oli joku kääntymis. Tuossa oli varmaan joku kääntymässä tuonne vasemmalle ja se takkaa tuli vaan ja siellä on jarrut lukko ja savu nouska varmaan kaikista neljästä renkaista. Niin jos minä olin itse kääntymässä tästä vasemmalle. Jos olisin, sitten lisäsin kaasua ja ajoin tuossa oikealla olevalle linja-autopysäkille, niin ei tullut perään, se pääsi sitten ohi. Se ei ole saanut, se tuli niin kovaa vauhtia, ettei olisi saanut sitä pysähtymään sitä autonsa. Kyllä muutaman sekunnin murto-osa ajan oli kauhun paikka, kun katsoin ikkunasta, että yrittää jarruttaa. Se tuli kuin raketti siihen perään ja yrittää jarruttaa, kun näki, että on kääntymässä eikä päässyt vastaan tulevaa liikennettä, ei päässyt ohi.
ja oikealla oli niin tiukka, eikö siinä joku jontka ollut? No se siitä, mutta siinä kävi sitten loppupelissä, että säikähyksellä selvittiin ja hänellä varmaan renkaiden pinnasta lähti pari milliä kumia tuohon asfalttiin, mutta aina tullut mieleen tämmöset, niin kuin jää elävästi mieleen, missä tavallaan se säikähys tullut niin kuin jälki, että siinä toimii siinä tilanteessa ihan järkevästi sitten sen tilanteen vaatimalla tavalla ja sitten jäljestäpäin tullut niin kuin se paniikki, että mitä olisi voinut käydä. Minäpäs jatkan körryttelyä, niin katsotaan sitten vaikka tuolla lähempänä Joensuuta, niin mitenkäs tää taas rikotaan. Tietysti pyritään välttämään, mutta varmaan taas ajetaan ihan päin peetä, kun kyllä minä nyt ehkä osaan. Mä menen siis Prismaan, sitten käyn ehkä Tokmannilla ja Tokmannilta ainakin ostan, nyt katsoin tarjouksessa, oli 35 euroa se iso ahkio semmonen, mihin minä saan ne puukassit paremmin mahtumaan ja sitähän minä olen suunnitellut jo toista talvea varmaan, niin että ostan semmoisen ahkion. Sitä myyvän, jolla onko se pilkkimiesten varusteissa vai? Mutta se käypi kyllä minun käyttötarkoitukseen. Just ajattelin, että siihen mahtuu, se on toista metriä pitkä. Mahtuu 4 kassia ja reilu 50 senttiä leveä. Mahtuu kunnolla. Aina lumikolalla kun vettä, niin se ongelma, että joku kassi aina siitä kepsahtaa nuriin. Mutta katsotaan sitten. Sitten viimeistään kotona, että mitä kaikkea minä sitten ostan. Niin ihan semmoista tarpeellista on nyt ostettavaa, kun on kissan hiekat rupeaa olemaan ihan loppu ja aina niin näistä saa aina suuremmissa erissä ja suuremmat alennukset noista maitokaupoista. Nyt ollaan jo hyvällä mallilla, kun lähdetään kotiin ja kohti valumaan. Perä on täynnä unta ja jäätä, niin joka kohdassa huutaa. Tuossa on Tesla kommee Tesla vieressä. Kun tuli, oli kommee Femari, kans tommonen valkoinen iso ja nyt se on vaihtunut Teslaksi, niin kyllä tässä ihan hävettä. Ei sentään. Hyvä auto minulla. Monella ei oo edes tämmöstä. Enkä minä ottais kumpaakaan edellä mainituista, vaikka Lotossa voittasin. Joo, nyt käytiin Prismassa. En ottanut teitä sinne mukaan, kun arvasin, että on hirveästi porukkaa. Joskus vois mennä, siellä on taas niin kuin se myymälä ilme vaihtunut. Viimeksi kuvasin, kun joulualla käytiin. Lauantai-aamupäivästä aina hyvä mennä. Tietysti arkipäivä olisi vielä parempi, mutta lauantai-aamupäivästä ei ole ainakaan vielä hirveästi porukkaa, jos ne heti aukioloaikaa ennättäysi. On niin korkeat penkat, on kyllä joka risteyksessä kahtoin ajettava. Ja nyt sitten kävin Tokmannilta, välillä kävin sen ahkion. Ja nyt kävin Puuilosta kissahiekkaa ja se on alle 10 siellä se, onko se nyt 10 litran säkki. Ja sitten ostin vielä kissalle semmosen jätti pakkauksen. Onko siinä peräti 44 pussia sitä märkäruokkaa. Ostin nyt sitä, syöpä ne taas aikansa. Se nyt on yhtä sitten semmoista sorttia, mitä ne tykkää syödä, mutta täällä on just niinku tämä, onko se nyt 4 ruuhka vai 3 ja 4 välillä oleva ruuhka, mutta joka tapauksessa kello on jo varttia vailla 4.
kyllä täällä hirveästi aikaa mennä. Mut kaiken sain mitä hain. Nyt pitää vaan käydä siinä Marjalassa tankkaamassa männessä, kun tuntui, että en malttanut pysähtyä siihen. Tulomatkallahan mä yleensä on käynyt, mutta se nyt on tässä vaiheessa ihan sama. Ei ole uunilämmitykseen kiire. Ulkokissa Jesse jäi ulos ja pikkusen sillain myöhään joudun kotiin, jos ajatellaan, että normaali arkipäivinä eihän ne kissat ja koirat sitä tajua, että perjantaina minun pitäisi tulla aikaisemmin, hyvin harvoin pääsen. Mutta mennään sitten, kun mennään. Tankkaan kuitenkin nyt tällä reissulla, en jätä enää tuota tuonnemmaksi. Se on jossain, olisikohan tuolta tulijoita jättää rakoinen, mutta ei tuo rataja olla edes mitään. Iskuu askoa, mitä siellä on jyskiä. Voi voi. No eipähän tarvi huomenna lähteä minnekään välttämättä, jos ei tarvi kyläkaupassa käydä, kun eilen kyllä ostin ruokaostokset niin sanotut viikonloppua varten, mutta tai loppuviikkoa varten. Mutta jotta jos rupee tekemään mieli leipoa tai jotain, niin mutta saadaan vaikka huilata koko viikonloppu, ei vaan huomenna kyllä siivoon. Meinaa mennä auto. Siinä meni muuten pojat pitkään. Jokohan sattuisi kerralla tuossa. Poismeno seuraa tuota keskusta. Nehän lähti. Taisi koetella hermoja. Kyllähän täällä mukava ihan käydä täällä ostelemassa, mutta jos joku muu maksas, niin en pistäisi yhtään hanttia. Ihanaa olla nyt, kun leuto, niin ulkona se lissu on kyllä niin kova ulkoilema. Voi hyvä ihme, se ei kahtena aamuna teki sen. Heti kun herään, niin minä heti vien sen pissille. Ja sitten tullaan sisälle. Minä teen aamuhommat siinä ja otan palasta. Ja just vähän ennen kuin lähden töihin, niin minä käytän sen uudelleen. Ja vappainahan se on siinä pihassa ollut. Ja varmaan on eteenpäinkin, mutta se on kahtena aamulla tehnyt sen. Eilen aamulla teki sen, että ei meinannut. Eihän tässä ollut vaikeuksia pois lähtiessä kaistavalinnoissa. Näin sitä mennään. Pyörät vaan pyörii. Suteeria on aika liukas. Niin ei millään sillä viimeisellä kerralla. Minä yhtenä aamuna just silloin oli se, no se oli eilen aamulla, koska tuota eilen just satoi sitä jääti tuulilassin. Myöhästyin 3-4 minuuttia töistä, kun tota piti vähän väliä pysähtyä. Tuulilasia skrabaamaan, kun ei. Sitten minä keksin, poistullessa oli eilen töistä sama homma. Sitten minä keksin, että onneksi kovien pakkasten aikaan panin tuulilasin pesun nesteeseen ihan raakana sitä lasolia. Niin sitä kun ruiskautin aina vähän väliä, niin sitten se sulatti aina, kunnes tota taas jäyty uudelleen. Ja niin ei meinannut vielä myöhässä muutenkin, niin ei meinannut. Koira kahtoo vaan minua ja kahtoja, kun minä koitan houkutella nätisti ja vähän kovemmin ja ei. Sitten mä sammutin ulkovalotkin, kun se pelkää pimmeitä. Sammutin ulkovalot ja menin oven kiinni ja menin vielä jotta olevinnan sisällä touhumaan. Ja sitten kävin kohta
ei se nyt montaa minuuttia ollut, kävi kysymys, että miltä se nyt tuntuu vieläkin. On kiva olla ulkona, kuitenkin sen verran pimmeitä on vielä ollut aamulla. Niin tuli heti, oli kun kiitti koira, niin kuin nöyränä oikein tuli. Ja, no minä annoin herkkupalaa. Ja sitten tänä aamuna sama homma, mutta ei ihan sillä lailla pitänyt niin rajuja toimenpiteitä. Se varmaan muisti se eilisen aamuna. Tuo se hemmetin emäntä jättää nyt pimmeeseen, jos ei tottele. Niin tuli sitten kuitenkin. Mutta ihana. Olen aina työpäivän jälkeen koittanut. Nyt sitä ulkoilutta on niin kiva ollut, kun on ollut valossa. Saan nähdä. Tuossa oikealla on motonetti. Sielläkin olisi ollut jotain, mikä minua olisi kiinnostanut, mutta en mene enää sinne. Motonetissakin olisi tainnut olla noita ahkioita, mutta se Tokmannilla oli vähän halvempi. Nyt on siinä nippa ja nappa kerettäänkö ennen pimmeitä. No kyllä, kun nyt on 4. Muistaa kitkarenkailla ennakoida, ei pidä kaarteisiin kovasti mennä, mutta hyviä tässä kävi. Vielä ollaan tiellä, eikä ole kovin paljon lommoja tullut. En muista, onko minä huostana siitä, kun työpaikan parkissani traktori kolhas vasenta etulokaa suojaa. Ja no sitten kävi ystävällisesti sanomassa, enhän minä olisi tiennyt asiasta mitään, mutta kävi rekkarin perusteella varmaan löyti sitten. Kävi sanomasta semmonen kävi, että hän on soittanut jo vakuutusyhtiöön ja sieltä otetaan sitten yhteyttä. No niin, ja ne otti sitten yhteyttä sähköposti. Mutta tässä viiät tämä auto nyt sitten lähimmällä heidän korjaamolle ja lähin näkyy olevan varkaudessa. Se on vaan siinä, että minä en viikolla nyt pääse, kun ei ole lomia ihan heti. Ja sitten pitäisi, jos töistä vaikka ottaisin vaikka ylitöitä pois ja lähtisi aikaisemmin tai vaikka jollekin perjantaille sopisin, pitäisi kuitenkin mennä vuorokauteen asti, voi että ihan harmittaa. Ja sitten siellä niin arvioivat ne kustannukset ja minä en tiedä tarjoako ne sitten rahana sen vai pitääkö se sinne jättää sitten korjattavaksi, niin milläs minä sitten ajan? Ai kun jännästi tuo kamera. Mihinkä se nyt mukaan? Siinä on taas tuulilasissa joku röyhnä. Eikä varmaan lähde pois. No, lopetellaan höpötys. Minä ajelen tässä. Vastellaan siitä korjaamolla käytöstä, niin no nythän se lähti pois. Herkkiin huonostella vaikka sitten, kun minä menen käymään siellä, mutta pitäisi sen kysellä, että kuuluuko siihen tuo, että antavat sitten varaa auton. Toisen vakuutusyhtiön, kun toisen aiheuttama kerta on. En tiedä. Tärkeintä, että minä pääsin, siitä pääsin ajamaan, ettei se niin pahasti tullut, mutta kyllähän se pitäisi jollain lailla laittaa. Niin terävä semmonen särmä on, että siitä ja maali poksahtanut, niin sehän perustumaan siitä joskaan nyt ei olisi ainut roste tahra tässä autossa, mutta tässä saisi 100 ajaa, mutta onko ne tuonne City Marketin menijöitä? Kun käy tankkaamassa, sitten rupeaa syömään eväsleipiä. Tuossa vettää tuolla lailla tuo kamera. Pannahan poikki, niin katsellaan sitten myöhemmin. Ihan varsin kokkeilen vielä uudelleen. Nyt tuosta käännytään tuosta liittymästä tuonne lentoasema Marjala. Että pitääkö se näyttää niin kuin joku kommentoi ja
ties kertoo, että niinku suunnata tuo kamera tuohon alemmas, tuohon auton keulaan tyyliin. Katsotaan, auttaako se. Otetaanhan kaarteessa varovasti, niin ei tarvi penkkoja leventää. Täälläkin on levennetty näköjään, niin kuin luostaritiekin on työnnetty jo noita penkkoja. Ei tarvi minun siitä huolehtia. Ei se nyt tarvitse tehdä sitä. Tää on kauheeta, kun ei näy. Mielellään ei puottaisi vauhtia ihan nolliin, jos ei pakko ole, kun sitten jääpi paikalleen tuohon sutiin. Mutta niin, on korkeita. Lunta on nyt, taitaa olla jo enemmän kuin viime talvena ja lisää on luvassa, niin ahtaan paikan kammo tulloo jo omassa pihassa ja tiellä kans, niin ihan samalla lailla. No tule, tule! Sama homma hänellä, ei pidä yhtään hoputtaa, kun ei niä, niin ei niä. Mikähän tästä noustaan tuohon, jos tuo, onko tuo Opeli menossa vai tulossa? Olipa kyllä aika kohtuu hyvä tuuri, ja sitten mä oon epäkunnossa. Wait a moment. Aika suolainen hinta oli. Varmaan nostaneet nyt, kun hiihtolomat alkaa. Ei teillä suomalaisilla, en tiiä, mutta ei oo halventunut ainakaan. 1,9 alkoi diiseli. Se on pitänyt 17 senttiä litralta halveta jossain vaiheessa. Kiitos kun laitto vilku ajoissa. Varmaan tullut lumi, kova lumissa. Kyllähän tuon näkö taivaan rannastakin, että muhkeita on pilvet. Yhtenäistä harmaata melkein. Keittoa kotona, niin on syönyt nuo, päivällä jäi syömätä nuo eväsleivät, niin syön jo tässä matkalla ja sitten tuota nakkikeittoa tein viikolla semmoista, mihin laitoin semmoisen peruna keittojuures semmoisen pussin ja sitten laitoin semmoisen
vielä toisen semmoisen, oliko se Amerikan vihannekset vai mitkä semmoisia pieniä pyöreitä, niin kuin Pariisin perunat on, niin semmoisia oli porkkanoita ja sitten oli karsakaalia ja mitähän lii kaikkea muuta ollut siinä. Oli semmoinen kasvisvoittoinen nakkikeitto, mutta kyllä siinä oli ihan nakkiakin. Nyt ostin muistin ostaa, niin kahtelin tosin, että jos olisi ollut jotain nätin värisiä, mutta ei ollut edelleenkään, kun niitä samoja harmaita irtopohjavuokia, niin ostin semmosen 24 senttisen, mikä mulla jo on, mutta mistä tuolta samaisesta paikasta Prismasta ostettu, mutta siitä meni se salpa. Nyt jos mä näin tuosta heti se salpa rikki, niin sitten minä kyllä vien takaisin kuition tallelle. Toivottavasti ei, ja sitten teille on jo tuttu tie, olette ollut monta kertaa kyysi Joensuusta Karvioon, ja sitten katsellaan kotiin, kun pääsemmin niitä ne ystävänpäiväkortit nyt tähän videoon, sitten huomenna keksitään jotain uutta ja ihmeellistä. Iloinen vastaan. Lunta on satanut ja portat on ihan lumiset ja voi rakas, voi pieni kulta. Jesse meni jo sisälle, Jesse on käynyt monta kertaa portailla kahtomassa, että eikö te ala mamma päästä sisälle niin. Onneksi ei ole kylmä ilma, kun on ihan kohta nollan keli. No juokse vähän ulkona, käy pissillä, niin sitten laitetaan tyhjennettä autoja. Ajetaan auto talliin, ei se malta pissiä, kun se on niin innoissaan. No juokse nyt vielä vähän, se juokse kulta. Oi, oli minullakin ikävä. Koko päivä ootte aina mielessä. Ihan varmaan. On meillä ainakin ahkio nyt, mille tavarat roudataan. Juokse vaan vähän matkaa, niin juosta vaan. Lunta on hyvä, puhasta lunta. No, pitäisikö tehdä jotain tarpeitakin? Tuulee kovasti, niin kehveli sinulta lähtee korvat irti. Niin, lähteekö ne ja häntä pikkuinen, häntä lähtee irti. Tyhjennetään auto ja sitten saadaan auto talliin, niin ja lähdetään kissoin luo. Pimmi ei kerkäs tulla eikä ikkunastakaan näy mitään, vähän varjoja ja sitten näitä sisätiloista, kun täällä on valot, niin heijastuksia. Mutta katsotaan näitä ihania postia, eli tuli just keskiviikkona ystävänpäivänä, niin näin kaunis kortti. Siinä on ihan niin kuin olisi tuo Lissu, on tuo mustakorvainen ja sitten on ihan Veronikan näköinen tuo tännimmäinen ja sitten on joku kissa, kulukukissa niiden kaverina tuommoinen nätin värinen vaalea ja ruskeita vähän nenässä ja korvissa ja hännän päässä. Tosi ihana kortti. Kortin sisällä lukee, saa lukea, niin myöpäs sitten luetaan. Täälläkin on kissa, muistuttaa Jesse. Ehkä enitenkin, kun Vili ja Elsa on semmoisia musta harmaan kirjavia. Mukavaa ystävänpäivää teille kaikille. Lissu on aivan ihana. Hyvä, että sai sinulta hyvän kodin ja kissat ovat ihania myös. Seuraan joka jaksoa
Hyvää kevättä myös, toivoo Riitta ja Jerry Kotton Sauvosta. Oot lähettänyt ennenkin postia ja oliko tuo Jerry Kotton, niin oliko se nyt kissa vai koira? En muista, enkä tiedä, onko ollut edes puhettakaan. Kiitoksia siitä. Sitten tuli toinen kortti viikolla. Hyvää ystävän päivää. Siinäkin on niin nätti lutuinen. Onkohan noutaja? Ihan pentu on. Minulla on ollut aikoinaan tämän näköinen koira, vähän tämän näköinen. Sen nimi oli Nemo. Se oli monirotuinen, mutta se oli hirveän paljon vaaleaa noutajaa, muistutti. Siellä on Pirjo-Hannele kokkailemassa. Olen katsellut sinun kokkailujasi ja istunut autosi takapenkillä. No se on kiva, että ei ole tarvinnut minun yksin kokkailla eikä ajella. En ole sulle sukua, en sisko enkä veli, mutta ystävyyden merkiksi mä rivin tähän vedin. Fani Jämsästä. Jämsästä on tullut aikaisemminkin postia, en tiedä onko just sinulta vai taisi joku porukka sieltä. Ainakin kerran, jotta hauskoa postia jäi mieleen kuin Jämsästä. Sitten sattumalta tuli tänä päivänä tullessa tuossa, Joensuusta tullessa pysähyin postilaatikolle, niin tuli tämmönen, oli tämmönen kortti viikonlopussa, ihan liian vähän päiviä. Pitäisi niihin lailla säätää ainakin yksi päivä lisää. No, olen täysin samaa mieltä. Una Reinman on tuommoisen lausahduksen keksinyt. Katsotaanpa, saako tämä lukea. Onko täällä muuta postia? Saa lukea videolla, jos haluaa. Hei Pirjo Hannele. Kiitos leppoisista ruokavideoista. On ollut mukava seurata kiireetöntä kokkailuasi. Olisi kiva joskus nähdä myös kissakolmikon touhuiluja. Siis toivomme kissavideoita. Reipasta talven jatkoa ja kevään odotusta. Terveisin Tarja et Vesku Joensuusta. Luinkohan tuon Veku. Voi olla, että luvin väärin, mutta pahoittelen siitä. Olen löytänyt sitruunapippurin taas monen vuoden jälkeen. No se on hieno homma. Oikeastaan kukka ei ole sitä hirveästi kommentoinut, sitä minun sitruunapippurin käyttöä. Minä tykkään kyllä siitä ja minusta se on niin kuin ihan huippujuttu. Sehän on sekoitus. Pippurisekoitus, missä on myös sitruunaa ja se sopii kyllä ihan joka paikka. Ei pelkästään niin kuin voisi kuvitella, että vain kalaruokiin. Sopii ihan kaikkiin ruokiin. Kiitoksia kortista ja hyvää kevättä ja talven jatkoa vielä tosiaan pitää sanoa. Talvi jatkuu ihan ankarasti, mutta hyvää kevättä sitten, kun se jossain vaiheessa toivon mukaan olisi tulossa. Siinäkin on nätti kissa, niin nukkuu pehmeillä puhtailla vuodevaatteilla. Oikein hymyissä suin. Ihanat pienet vaaleanpunaiset tassut, niistä voisi päätellä, että aika pentu on. Tekisi mieli mennä nuuskuttelemaan, ne on niin suloisia. Mutta tämmöinen video tuli tähän perjantaihin ja viikonlopun alkuun. Ja hyvää perjantai-iltaa ja tulevaa viikonloppua ja palaillaan. Heippa!